Ai missä kaikkialla mä oon asunut? Matkustan mun kanssa mun vanhaan kotimaahan. Mä muutin yksin ulkomaille, kun mä olin 19. Joten nyt on taas aika matkustaa mun vanhoille kotikulmille. Ja matkaseuranahan on... Millä fiiliksillä lähti Suomen kesäkarkuun Kreikkaan? Tietenkin hyvillä fiiliksillä. Tietää mitä odottaa. Aurinko odottaa. Let's go. Yes. Matka jatkuu. Matka jatkuu. Show must go on. Mä näytän teille myös mun vanhan työpaikan sekä missä mä asuin. Autoparkkiin ja let's go to the airport. Aurinkokin alkoi nousea ja lähdettiin lentoparkkibussilla kohti kenttää. Ja mä sain saman ajatuksen mieleen, mitä mä aina saan, kun mä menen kentälle. Eli miten siistiä olisi olla lentäjä, koska lentäjä on mun lapsuuden unelma-ammatti. Tai sitten edes vaan työskennellä lentokentillä, koska siellä on niin omaa taikaa. Ja niin kuin näette, mä oon pro-teippa ja ottaiskohan Finnairi mut töihin. Siitä laukku hihnalle ja aina sama kuumotus, painaako mun laukku liikaa. Kevyt kuin mikä. Ja mulla kävi pikku moka turvatarkastuksessa, koska mä kuvasin niitä hienoja avaruussukkulaa tarkastusvehkeitä. Ja mulle huudettiin, että laita kamera pois, täällä ei saa kuvata, joten mä poistin kuvamateriaalit ja kaikki hyvin pahoittelut AirPron työntekijöille. Shoutout Toastery Baari, ihanasta henkilökunnasta, hyvästä palvelusta, hyvästä valikoimasta sekä iso plussa terassista. Ja niin kuin suomalaisen kulttuurin kuuluu, siellä otettiin reissun ensimmäiset cappuccinot. Siitä vielä vedet matkaa. Harmitti ei ollut Evianin vettä, koska se on meikäläisen tämmönen reissubravuurivesi. Onks mulla mitään reissubravuureita? Kommentoi alas. Ja seuraavassa osassa ollaankin kohdemaassa. Ja seuraa tileille näet senkin ja vamos. Joo, just on.